Tervetuloa Korania käsittelevien luenta- ja keskusteluohjelmien sarjaan Suomen islamilaisen neuvoston puheenjohtaja Anas Hazar ja professori Jaakko Hämeenantilo. Kiitos. Kiitoksia. Kohta kuultavassa ensimmäisessä jaksossa luenta luonnollisesti alkaa ensimmäisestä suurasta ja etenee toisen eli lehmän suuran alkupuolelle. Mitä tärkeitä asioita ja olennaisia seikkoja haluaisitte nostaa esiin tästä ensimmäisestä jaksosta? No varmaan yksi, mitä on mahdoton olla nostamatta esillä, on juuri tuo ensimmäinen suura, koska se on niin, niin läpitunkevan vahva islamilaisessa perinteessä. Se luetaan aina rukouksessa, se, se esiintyy, esiintyy, esiintyy hirveän usein siteerattuna eri puolella, sen lauseet ovat muuttuneet siellä tuolla kaikkien yleiseksi tiedoksi. Sehän on to, tavallaan tuommoinen niin rukous, joka, joka määrittelee uskovan paikan sitten suhteessa, suhteessa Jumalaan, että siinä, siinä on ensin tuo, tuo kunnia Jumalalle ja sitten sitten lopu, lopuksi tuo pyyntö, että, että ihminen, ihminen olisi näiden, niiden joukossa, joiden päälle Jumalan, Jumalan mieltymys lankeaa. Ja mä luulen, että se on ehkä semmoinen, jos pitää valita yksi teksti, jonka pitäisi olla jotenkin olla niin leimallista islamille, niin se on varmasti nimenomaan tuo nuo seitsemän, seitsemän säittä tuossa, tuossa ensimmäisessä suurassa. Joo, lisäksi voisin, voisin sanoa, että nyt toinen suurahan on pisimpiä, tai pisin suura oikeastaan Koranissa. Se on medinalainen, eli medinalaisessa vaiheessa ilmoitettu. Ja siinä löytyy poikkeuks kaikista muista mendinalaisista teksteistä, että siinä, on Adam, että siinä on Adamin tarina mainittu. Eli äh, kaikissa muissa medinalaisissa teksteissä ei löydy Adamin tarina, vaan ainoastaan tässä, tässä suurassa. Äh, Tämä suurahan kutsutaan äh, äh, myös äh, omalta osaltaan, vaikka, vaikka avaussuura äh, nimetään samalla nimellä, mutta tämäkin äh, Koranin äidiksi. Ja se johtuu siitä, että ne aiheet, jotka ovat Koranissa, ovat pienoiskossa tässä lehmän suurassa, vakaran suurassa niin, että ä, valtaosa, mitä, mitä Koranissa on, olkoon uskon asia, olkoon tietyt lait, olkoon rukouspaasto, pyhinvaellus, ä, kaikki nämä ä, perus, perusasiat löytyy, löytyy tästä, ä, tästä suurasta. Niin ä, siinä mielessä se antaa aika, ä, aikamoinen ä, ymmärrys Koranille. Se on ihan korani pieni, pienoiskossa. Lisäksi siinä on keskustelu juutalaisten kanssa, kirjan kansan kanssa jonkun verran, ja muistutus sitten aikaisemmasta kansasta, jo Moseksen kansasta, ja mitä pitää välttää sitten teoista. Tämä on, tämä on hyvä, hyvä sitten lukea, lukea kokonaisuutena ja pohtia, että mitä... Koranissa tulee tulee sitten käsiteltyä, niin se löytyy tästä. Jos ajatellaan sitä, että, että on kuulijalle ensimmäinen kosketus Koraniin, niin varmasti siinä on, siinä on välittynyt vahvasti se, että Koranissa on hyvin paljon aineista, joka jaetaan Raamatun kanssa, joka on siis sam samoja tarinoita, samoja henkilöhahmoja, samoja tapahtumia käsitellään näissä molemmissa että se myöskin osoittaa aika hyvin sen, miten lähellä oikeastaan kristinusko ja islam on, niin kun, kun perusteisiin mennään, niin sillä on hyvin paljon samankaltaisuutta ja jaetaan niin esimerkiksi pitkälti sama pyhä historia. Tietysti sitten Jeesuksen ja Muhammedin asema ovat ne, jotka sitten tekevät näitä eroja, eli niitäkin tietysti on, mutta myöskin sitä yhteistä pohjaa on hyvin paljon. Siellä ruvetaan hyvin nopeasti puhumaan aiheesta, jotka vähänkin ahkeramalle raamatun lukijalle, ehkä, ehkä vähän vähemmänkin ahkeralle raamatun lukijalle, rupeaa soimaan hyvin tuttuun, että tämähän on Tuttu tarina, että me tunnetaan, tunnetaan niin omistakin pyhistä kirjoistamme. Ja toki myöskin se ensimmäinen suura, niin ei se ole suinkaan hyvin kaukana sitten sellaista kristillisestä rukousperinteestä, Siis en, en näe mitään niin uskontoon sidottua jakeissa kunnia Jumalalle. Siis se <coughs> on ihan suoraan niin kuin sitten ikään kuin kristillinen sitaatti myöskin. Ja siinä täytyy niin kuin aika paljon lukea sitä tekstiä, niin kuin törmää asioihin, jotka ovat niinku Koraanissa yksiselitteisesti eri tavalla kuin kristinuskossa. Jeesuksen asema on sitten se yksi, siihen tullaan myöhemmin, myöhemmin, myöhemmin törmäämään, mutta että, että kuitenkin se perusta on yhteen, että se on, se on musta aina syytä muistaisi ehkä myöskin auttaa ymmärtämään sen uskontorajan yli sitä toistakin uskontoa paremmin, kun huomataan se, että ei se sitten ehkä niin erilainen olekaan kuin meidän oma uskontomme. Anas, käytit sellaista käsitettä kuin kirjan kanssa. Mitä suomalaisen kuuntelijan pitäisi, miten tämä käsite pitäisi mieltää? Kirjan kansa on, on, kansa, joka on saanut ilmoituksen Jumalalta kirjan muodossa. Ja yleensä se tarkoittaa joko juutalaiset tai kristityt. Niin tässä, tässä puhutaan paljon juutalaisten kanssa tässä suurassa, ja, koska siinä on Medinassa lähikosketus heihin ja näin, näin puhutaan heille aika, aika suoraan, mitä heidän esi tai osa heidän esiisistä on tehnyt ja mitä, mitä kuuluu välttää ja miten heidän kuuluu ajatella ja miten meidän kuuluu myös toimia ja mitä pitää välttää nykytoiminnassa, ja, jotta ollaan lähempänä Jumalaa. Yksi, mikä ehkä myöskin on, olisi syytä mainita, mainita, tämän suuran kohdalla, on se, että, että sen, sen alkaa ehkä kuulia hämmentävillä kirjainten luettelulla, siis Arbex Aliflamim, su- ALM. Ja siinä on hyvin helposti ja kysymään, että mitä nämä ovat. Ja toki varmaan kuulia ilahduttaa se tieto, että niin me tutkijatkin mietimme kovasti, mitä ne ovat. Eli, eli siitä, siitä, on hyvin monta eri teoriaa, mitä ne alun perin ovat olleet. Ja myöskin islamilaisessa perinteessä on erilaisia teorioita, mitä ne ovat, mi mihin ne viittaavat ja mitä ne tarkoittavat. Ja tutkijat nimittäinkin näitä tavasti mystisiksi kirjaimiksi. Ja yleinen teoria nykyään tutkijoiden parissa on se, että niiden tärkein tehtävä nimenomaan kiinnittää ihmisten huomiota hiukan niin kuin, ikään kuin yllättävällä, yllättävällä tällaisella tekstillä, jonka, jonka merkitys ei niin kuin avaudu siinä, sen, kun sen ehtii kuulee, vaan sitä jää pohtimaan ja sillä tavalla, sitten, ikään kuin sen se, se, mitä jatkossa seuraa, niin sitä, sitä varten, on, varten, onkin niin kuin kiinnostuneena, jos ajatellaan profeetan aikaista elämää, niin kuulijat ovat kiinnostuneita, kiinnostuneita niin jääneet kuuntelemaan, että mitä tuosta seuraa, mikä on se, se mikä se seuraava ja että mihin ihmeeseen nuo, nuo ALM liittyvät, että mystisiä, ne kirjaimet tuovat myöskin meille tutkijoille. Eräänlaista yllätyksen dramaturgiaa siis. Mä luulet, että se on nimenomaan yllätyksen dramaturgiaa. Myös, my, myös, haaste, niin että Korani on tehty näistä kirjaimista. Niin, ja, ja, ensimmäinen puhe tässä, joka on kohdistettu ihmisille, oi ihmiset, uskokaa Herran, joka loi teitä, niin siinä tulee, tulee, myös haaste samalla, että jos ette usko, tuokaa samanlaista. Ja nämä kirjaimet myös voidaan Ymmärtää tässä tässä kontekstissa, että Koranihan on tehty juuri, juuri näistä arabian kielen kirjaimista. Jos joku väittää, että pystyy, pystyy tekemään tällaista taitaa, on ihmisten te luoma tai ihmisten kirjo kirjaama, niin tekemään keksimää, niin tuokaa samanlaista. Ja haasteena on, että ette pysty. Kiitoksia. Yksi. Avauksen suura. Jumalan armeliaan armahtajan nimeen. Kunnia Jumalalle maailman Herralle, armeliaalle armahtajalle, tuomiopäivän ruhtinaalle. Sinua me palvomme, sinua me huudamme avuksi. Johdata meidät oikealle tielle, niiden tielle, joille sinä olet suosiollinen. Ei niiden, joiden päälle sinun vihasi lankeaa. Ja jotka vaeltavat eksyksissä. 2. Lehmän suura Jumalan armeliaan armahtajan nimeen. A-L-M. Tämä on kirja, jossa ei ole epäilykselle sijaa johdatus Jumalaa pelkääville, niille, jotka uskovat salattuun, pitävät rukouksensa ja jakavat siitä, mitä olemme heille antaneet, ja niille, jotka uskovat sinulle ja ennen sinua lähetettyyn ja luottavat varmasti tuon puoleiseen. He ovat saaneet johdatuksen Herraltaan ja he menestyvät. Niille, jotka eivät usko, on sama, varoitatko heitä vai et, eivät he kuitenkaan usko. Jumala on sinetöinyt heidän sydämensä ja korvansa, ja heidän silmillään on side. Heitä odottaa ankara rangaistus. Jotkut sanovat, me uskomme Jumalaan ja viimeiseen päivään, mutta eivät silti usko. He koettavat pettää Jumalaa ja uskovia, mutta eivät petä kuin itseään. He eivät ymmärrä. Tauti kalvaa heidän sydäntään, ja Jumala heille tautia lisätköön. Heitä odottaa tuskallinen rangaistus, koska he kielsivät. Heille sanotaan, älkää tehkö pahaa maan päällä. He vastaavat, mehän teemme vain hyvää. Eivätkö juuri he ole pahantekijöitä? Mutta eivät he ymmärrä. Heille sanotaan, uskokaa niin kuin toisetkin uskovat. He vastaavat. Pitäisikö meidän uskoa niin kuin hullut uskovat? Eivätkö juuri he ole hulluja, mutta he ovat tietämättömiä. Kun he tapaavat uskovia he sanovat: "Mekin uskomme", mutta kun he jäävät yllyttäjiensä pariin he sanovat: "Teidän kanssannehan me olemme, me vain pilailimme." Jumala pilailee heidän kustannuksellaan ja antaa heidän vaeltaa sokeina pahuudessaan. He ovat vaihtaneet johdatuksen eksytykseen, mutta heidän kauppansa ei kannata, eikä heitä johdateta oikeaan. He ovat kuin mies, joka on sytyttänyt tulen. Juuri kun tuli on valaissut ympäristön, Jumala vie häneltä valon ja jättää hänet pimeyteen, jossa hän ei voi nähdä. Kuuro, mykkä, sokea. Ei hän näe edes kääntyä takaisin, tai kuin sadepilvi täynnä pimeyttä, jyrinää ja salamoita. Ihmiset pistävät sormet korviinsa salamoiden tähden peläten kuolemaa. Jumala pitää uskottomat vallassaan. Salama on viemäisillään heidän näkönsä. Kun se valaisee heidän tietään, he kulkevat eteenpäin, mutta kun taas pimenee, he seisahtuvat. Jos Jumala tahtoisi, hän voisi riistää heidän kuulonsa ja näkönsä, hän on kaikkivaltias. Ihmiset palvokaa Herraanne, joka on luonut teidät ja ne, jotka olivat ennen teitä. Palvokaa häntä, jotta ehkä oppisitte pelkäämään häntä, joka on antanut teille maan matoksi ja taivaan katoksi ja lähettänyt taivaasta sateen, joka saa hedelmät kasvamaan teille ravinnoksi. Älkää asettako ketään Jumalan rinnalle, kun kerran tiedät jos epäilette sitä, minkä olemme lähettäneet palvelijallemme, niin tehkää yksikin samanlainen suura ja kutsukaa muut todistajanne kuin Jumala, jos olette vilpittömiä. Ellette tee näin, ettekä varmasti siihen pystykään, niin pelätkää tulta, jonka polttoaineena ovat ihmiset ja kivet ja joka on valmistettu uskottomia varten. Tuo ilosanoma niille, jotka uskovat ja tekevät hyviä töitä, Heitä odottavat puutarhat, joiden notkelmissa virtaa puroja. Aina kun heille tarjotaan siellä hedelmiä, he sanovat: Tämähän on aivan samanlaista kuin mitä saimme aikaisemmin. He tosiaankin saavat toinen toistaan muistuttavia hedelmiä. Heitä odottavat siellä myös puhtaat puolisot, ja he saavat asua siellä ikuisesti. Jumala ei väheksy esittää vertausta sen enempää hyttysestä kuin sitä suuremmistakaan eläimistä. Uskovat tietävät sen olevan heidän herransa lähettämä totuus, mutta uskottomat kyselevät. Mitä hän Jumala tarkoittaa tällä vertauksella? Hän eksyttää sillä monia ja johdattaa monia, mutta hän ei eksytä sillä muita kuin pahantekijöitä, jotka rikkovat Jumalan kanssa solmimansa liiton ja hylkäävät sen, minkä Jumala on käskenyt pitää, ja tekevät pahaa maassa. He joutuvat perikatoon. Kuinka te ette usko Jumalaan, vaikka hän herätti teidät henkiin, kun teitä ei vielä ollut? Sitten hän antaa teidän kuolla ja herättää taas henkiin, ja viimein teidän on palattava hänen luokseen. Hän on luonut teille kaiken, mitä maassa on. Sitten hän nousi taivaisiin ja järjestini seitsemäksi taivaaksi. Hän on kaikki tietävä. Herrasi sanoi enkeleille, Aion asettaa itselleni sijaisen maan päälle. He vastasivat: Mitä? Asetatko sinä sinne jonkun, joka aiheuttaa turmelusta ja vuodattaa verta, vaikka me ylistämme sinun kunniaasi ja julistamme sinun pyhyyttäsi? Jumala sanoi: Minä tiedän sellaista, mitä te ette tiedä. Hän opetti Aadamille kaikkien asioiden nimet ja näytti ne sitten enkeleille sanoen kertokaa minulle näiden kaikkien nimet, jos väitätte puhuvanne totta. He vastasivat. Ylistys sinulle. Emmehän me tiedä muuta kuin mitä sinä olet meille opettanut. Sinä olet tietävä, viisas. Jumala sanoi. Adam, kerro heille näiden nimet. Kun Adam oli kertonut heille niiden nimet, Jumala sanoi. Enkö sanonut teille tietäväni taivaan ja maan salaisuudet, minä tiedän, mitä te salaatte ja mitä tuotte julki. Sitten me sanoimme enkeleille: kumartakaa Aadamia. He kumarsivat paitsi Iblis, joka kieltäytyi ja oli kopea. Hän ei uskonut. Me sanoimme: Aadam, saat asua puolisosi kanssa paratiisissa. Syökää vapaasti, mitä haluatte, mutta älkää lähestykö tätä puuta, sillä silloin te tekisitte väärin. Saatana sai heidät kuitenkin horjahtamaan ja hänen takiaan he joutuivat sieltä pois. Me sanoimme heille: Syöksykää alas kaikki kolme toistenne vihollisina. Maan päällä teillä on joksikin aikaa suojapaikka ja ravinto. Aadam sai sanoja herraltaan, joka oli hänelle laupias. Hän on laupias, armollinen. Me sanoimme: Syöksykää täältä alas kaikki kolme. Mutta jos saatte minulta johdatuksen ei niiden jotka seuraavat sitä tarvitse pelätä eivätkä he joudu suremaan. Mutta ne jotka eivät usko vaan kieltävät merkkimme joutuvat tuleen ikuisiksi ajoiksi. Israelilaiset muistakaa armoani jota osoitin teille ja pitäkää liittoni niin minäkin pidän sen. Minua teidän kuuluu pelätä. Uskokaa siihen, minkä olen lähettänyt vahvistamaan oikeaksi sen, mikä teillä jo on. Älkää ensimmäisinä kieltäkö sitä, älkääkä hylätkö merkkejäni vähäisestä syystä. Minua teidän tulee varoa. Älkää sekoittako totuutta valheeseen, älkääkä salatko totuutta, kun kerran tunnette sen. Pitäkää rukouksenne, antakaa almuvero ja kumartukaa muiden mukana. Kehotatteko te muita hyveellisyyteen, mutta unohdatte itsenne, vaikka voitte lukea kirjaa? Ettekö te ymmärrä? Itsikää tukea kärsivällisyydestä ja rukouksesta, vaikka se onkin vaikeaa muille kuin nöyrille, jotka uskovat kohtaavansa herransa ja palaavansa hänen luokseen. Israelilaiset, muistakaa armoani, jota osoitin teille valitessani teidät muiden kansojen joukosta pelätkää päivää, jona yksikään sielu ei voi astua toisen tilalle. Sen puolesta ei hyväksytä välitystä, eikä oteta lunnaita, eikä ketään auteta. Me pelastimme teidät Faraon joukoilta, kun he olivat panneet raskaan rangaistuksen teidän kannettavaksenne, kun he surmasivat poikanne ja jättivät vain tyttäret henkiin. Se oli teille Herranne lähettämä ankara koettelemus. Me halkaisimme meren teidän edestänne ja annoimme teidän pelastua, mutta hukutimme Faraon joukot teidän nähtenne. Me solmimme 40 päivän aikana liiton Mooseksen kanssa, mutta tämän jälkeen te otitte vasikan palvottavaksenne. Siinä te teitte väärin. Vielä sittenkin me annoimme teille anteeksi, jotta olisitte kiitollisia. Me annoimme Moosekselle kirjan, ja ratkaisun, jotta te kulkisitte oikeaa tietä. Mooses sanoi kansalleen. Kansani, te olette tehneet väärin palvomalla vasikkaa. Kääntykää katuvina luojanne puoleen ja lyökää syylliset joukostanne kuoliaaksi. Se on teille parasta luojanne edessä. Silloin hän kääntyi armollisena teidän puoleenne. Hän on laupias, armollinen. Te sanoitte Moosekselle. Mooses, me emme usko sinua ennen kuin näemme Jumalan omin silmin. Silloin Salama löi teidät teidän nähtenne, mutta me herätimme teidät jälleen henkiin, jotta te olisitte kiitollisia. Me annoimme pilven varjostaa teitä ja lähetimme teille mannaa ja virjaisia. Syökää kaikkea sitä hyvää, mitä annamme teille. He eivät tehneet vääryyttä meille, vaan itselleen. Me sanoimme. Käykää sisään tähän kaupunkiin ja syökää vapaasti mitä tahdotte, mutta astukaa portista kumartaen ja sanoen hitta, niin me annamme teille teidän syntinne anteeksi ja suomme hyväntekijöille suuren palkan. Ne, jotka tekivät väärin, vaihtoivat heille annetun sanan toiseen. Niinpä me lähetimme väärintekijöiden päälle taivaallisen rangaistuksen heidän turmeluksensa tähden. Kun Mooses rukoili vettä kansalleen, me sanoimme, Iske sauvallasi kallioon. Siitä purskahti esiin 12 lähdettä ja jokaisella oli mistä juoda. Syökää ja juokaa Jumalan teille suomia anteja, älkääkä tehkö pahaa maan päällä. Te sanoitte Moosekselle. Mooses, me emme enää siedä yhtä ja samaa ruokaa. Rukoile Herraasi, jotta hän antaisi meille maan antimia, vihanneksia, kurkkuja, valkosipulia, linssejä ja sipuleita. Mooses kysyi. Haluatteko te sitten vaihtaa paremman huonompaan? Lähtekää takaisin Egyptiin, niin saatte mitä haluatte. Niin heidän osakseen tuli alhaisuus ja köyhyys sekä Jumalan viha, koska he kielsivät hänen merkkinsä ja surmasivat profeettoja ilman oikeutusta. Näin kävi, koska he olivat tottelemattomia ja syntisiä niitä uskovista sekä juutalaisista, kristityistä ja saabilaisista, jotka uskovat Jumalaan ja viimeiseen päivään ja tekevät hyviä töitä, odottaa palkka heidän herransa luona. Ei heidän tarvitse pelätä, eivätkä he joudu suremaan. Me solmimme liiton teidän kanssanne ja kohotimme vuoren teidän yllenne. Pitäkää lujasti kiinni siitä, minkä olemme teille antaneet, ja muistelkaa liittoamme, jotta oppisitte pelkäämään Jumalaa. Tämän jälkeen te käännyitte pois, ja elleivät Jumalan suosio ja armo olisi kohdanneet teitä, olisitte joutuneet perikatoon. Tiedättehän te kyllä, kuinka kävi niiden teistä, jotka rikkoivat sapattia. Me sanoimme heille, muuttukaa halveksituiksi apinoiksi. Me teimme heistä varoittavan esimerkin silloisille ja myöhemmille sukupolville ja kehotuksen Jumalaa pelkääville. Muoses sanoi kansalleen, Jumala on käskenyt teitä teurastamaan lehmän. He kysyivät, pidätkö meitä pilkkanasi? Mooses vastasi, Jumala varjelkoon minua kuulmasta tietämättömiin. He sanoivat, pyydä puolestamme Herraasi selvittämään meille, mitä hän tarkoittaa. Mooses vastasi, hän sanoo, sen ei tule olla liian vanha, mutta ei myöskään vielä vasikoimaton, vaan niiden väliltä, tehkää niin kuin teitä käsketään he sanoivat. Pyydä puolestamme herraasi selvittämään meille, minkä värinen sen tulee olla. Mooses vastasi. Hän sanoo, sen tulee olla kirkkaan keltainen lehmä, jonka väri ilahduttaa katsojaa. He sanoivat, pyydä puolestamme herraasi selvittämään meille, mitä hän oikein tarkoittaa. Ovathan kaikki lehmät meistä yhdennäköisiä. Näin me osaisimme tehdä oikein, jos Jumala niin tahtoo. Mooses vastasi. Hän sanoo, sen ei tule olla kyntötöihin eikä peltojen kasteluun totutettu, vaan virheetön ja vikaa vailla. Te vastasivat, nyt sinä puhuit selvästi. He teurastivat sen, mutta vähällä oli, etteivät he jättäneet sitä tekemättä. Entä kun tapoitte miehen ja kiistelitte hänestä? Jumala tuo julki kaiken, minkä te salaatte. Me sanoimme, lyökää kuollutta jollakin uhraamanne lehmän osalla. Näin Jumala herättää kuolleet henkiin ja näyttää teille merkkinsä, jotta te ymmärtäisitte. Kaiken tämän jälkeen teidän sydämenne paatui kovaksi kuin kivi tai sitäkin kovemmaksi. Kivistähän sentään voi purskahtaa esiin virtoja, tai ne voivat haljeta ja vuotaa vettä, tai ne voivat Jumalan pelosta vyöryä alas. Jumala pitää lukua teidän teoistanne.